tea in the ground when all of the tea in the ground when börjar hoppningen. Och höjden är alltså 80 cm, korkeus on 80 cm. Sätter Petra, Petra jatkaa. Ja båda klarar sig med vårt presentimeter. Filmkink teidän Fatino. Hienosti meni taas. Helposti lensivät esteiden yli. Juuri karjaroksa, rytimetriä. Hienosti lensivät taas yli. Kiitos karjaroksa nyt. Spännande höjda. Ekipagerna klarar sig bra hittills. Nyt rupeaa olemaan jännittäviä korkeuksia ja molemmat ovat pärjänneet hienosti tähän asti. Höjstä nyt 5 cm kongen. Tiina Granlund fortsätter. Tiina jatkaa. Karreera on myynnissä. Nu börjar det bli spännande. På Siv och Tina och Karandola slipper över. Saadaan nähdä pääseekö höjden. Hienoa, että paisivat ensin.